niin. Mikä toi on? Tämmönen värikortti. Värikortti. Aivan mainio. Ja sitten voi vähän tuulettaa sillä. Ei tää tuu. Mun mielestä ne parhaat puolet on ehkä, kun saa itse päättää, milloin menee töihin ja sitten monipuolisuus, että ei ole aina pakko olla samassa, että pääsee vaihtelemaan. Helppokäyttöisyys, että helppo sovellus ja helppo hakea töihin ja Medipower ottaa yhteyttä tosi nopeasti ja vastailee tosi nopeasti ja no, mä ainakin tykkään. Mä suosittelisin sitä opiskelijoille ja sitten eläkkeelle jääneille, koska ei välttämättä jaksa tehdä semmoista koko päivä työtä, niin mun mielestä keikkailu on hyvä. Tai sitten jos tarvii ihan vaan lisätienestejä, niin mun mielestä se on aika hyvä siihen. Itse asiassa mä just vähän aika sitten suosittelin Medipoweria mun luokkalaiselle. Mä valmistun tässä kuussa lähihoitajaksi ja mulle Medipower on mahdollistanut opiskelun ja työnteon samaan aikaan, että on ollut mahdollista saada koulu loppuun ja saada myös rahaa. Työskennellä ja opiskella ja käymään salilla ja muutenkin olla ystävien kanssa, että se on niin helppoa, että työt ei ole niin kuin 5 päivää viikossa.